perspective. Ei saatana, treippi on kaikista helpoin näistä. Mä ajattelin, kun tullaan tänne, niin 8 kertaa meni jopa helvettiin. Entäpä nää muut sitten, näin positiivisesti ajatella. Voi vittu, tää on niin kuin GFOTan pitäis pelata täydellisesti. Läkää miettikö liikaa sitä, soitetaan vaan menemään. Mikä reenee se, ei tätä mä en oo samaa kuvitella. Okei, mennään. Niin, mulla tuli tuossa lopussa. Ei, mutta siis sillä lailla, että soitithan sä niin koko biisi. Mutta tuli vaan. Mulla tuli aika, mulla tuli hei. Eikö sä ajattele? Se peittyy kyllä, jos sä teet yhtään lisää niin kompiraitoja. Niin. Hei, katsoppa, siinä oli semmonen, se, se yks on. Tulee siis Sampa Filippi. Mä sotin. Että siinä on yks virhe ääni. Mulla tuli yks aika paha. Hei! No se on. Oja! Eihän se. No kuunnella! Oja! Mulla tuli aika yks paha virhe. No. Se tuli se tynttytyty. Niin mä löysin tynttin, niin vahinko tohon raadin laita, niin koko isku jäi pois. Ja sitten mä seuraavassa sekoisin, niin mä löin no, tatomaan jotain vähän. Tää on aika iso virhe. Eli alusta sitten varmaan. Joo. Annettaisko se?